Morjesta vaan taas. Mä oon tänään nyt vähän reenailu erätaitoja. Aloitin tosta kalastuksesta onkimisella. Se on mulle toi kalahommeli on niinkö tosi semmonen jopa vastenmielinen juttu ollut aina. Lähinnä niinkö lapsuudesta saakka ollut se, että en pienenäkään halunnut, että mun onkikoukkuun laitetaan matoa, koska mato tekee kipeää ja sitten tekee kalaankin kipeää, niin en ole lapsenakaan halunnut onkia muuta kuin ihan vaan pelkällä ongella. Ja mummun laiturilla oli tosi tyytyväisenä, kun ei ollut mitään vaaraa siitä, että matoa ja kalahan sattuu. Niin mä oon oikeastaan tässä useamman kesän jo pyytänyt mun miestä opettaa mulle sitä kalastusta ja koko hommaa. Ja hän on aina sitten ihanasti opettanut tai ainakin yrittänyt. Mutta kun mulla on ollut aina sitten se vaihtoehto sanoa, että hyi, en koske, yäk, tee sää, ota sää, laita sää. Niin eihän mä oo sitten mitään oppinut. Ja nyt mä sitten päätin eilen, että mä otan nyt itteeni tuolta niskasta kiinni ja karaisen itseni nyt tässä asiassa. Ja aamulla sitten sanoin miehelle, että jos mä nyt lähtisin retkelle, niin annatko mulle ton ongen mukaan. Ja hän piti mulle sitten pikakurssin ongen käsittelystä ja keräsi naapurimiehen kanssa mulle matoja pihalta sillä välin, kun mä pakkailin rinkkaa. No se meni ihan ok. No oikeastaan madot oli jo niin puolitainnoksissa siellä rasiassa, että ne ei kiemurrellut, niin mä kestin ottaa ne ja laittaa siihen koukkuun. Ja juuri kun olin, että no ei tästä tuu mitään, niin hitsi vieköön pieni ahven kävi sitten siihen ja mä vähän salatoivoin, että ei olisi tullut mitään kalaa. Mutta tulihan sieltä sitten. Ja se oli aika jotenkin jumissa se koukku siellä niin syvällä, että mä en sitä reppanaa nyt elävänä saanut enää takaisin sinne järveen, että mun piti nakutella se sitten hengiltä ja onnistui vielä katkaiseen siimankin siitä koukun juuresta, että sitten se yäk, koko matomöntti koukkuinen oli vielä siellä kalan sisällä ja piti se ronkkia sieltä pois, niin se oli sitten soronoa sille harjoittelukerralle. No mutta tulipahan opittua se, että mä pystyn kyllä, kun mulla on semmoinen tilanne, että kukaan ei voi tehdä sitä mun puolesta. Niin kuin me ihmiset yleensäkin pystytään tosi paljon enempään kuin mitä me niinku luullaan, että mitä me pystytään. Että ei siellä mukavuusalueilla tule sitä omaa potentiaalia koskaan kaivettua kokonaan käyttöön. No juu, mä tulin sitten vielä katselemaan, että löytäisinkö sieniä, mutta törmäsinkin tosi hyvään puolukkamättäisiin tässä. Niin mä oon nyt keräillyt useamman kuksallisen puolukoita ja tää ei ihan näytä siltä, että se sieniä olisi, niin mä taidan tyytyä nyt näihin puolukoihin. Onneksi on se ostolohi tuolla rinkassa oottelemassa, niin pääsen sitten yöpaikoilleni ja keittelee lohta ja muusia ja puolukoita. Niin hyvät eväät tiedossa. Ja kun tervetuloa yöretkeilemään. Auringossa on lämmin ja varjossa on viileä, niin välppään taas noita takkieni kanssa tässä. No niin, täällä sitä ollaan. Jos joku ei tunnista suoalueita, niin Siikanevallahan minä täällä taas olen.
Taikka taas ja taas. Itse asiassa en ole koko kesänä käynyt täällä. Joskus alkuvuodesta talvella kävin vähän hiihtelemässä täällä näitä soita. Mutta se homma meni jollain konstilla ihan plörinäksi, niin siitä ei kyllä jäänyt mitään filmiä. Joo, en enää muista mikä siinä oli mulla homman nimi, mutta mulla jäi niin harmittamaan se kala. Voi ei. Toivottavasti annatte nyt anteeksi sen, että sillä tavalla täysin amatöörimäisesti urheilukalastin ja jätin sen reppanan linnunruuaksi siihen kalliolle. Olin niin jotenkin adrenaliineissani siitä koko projektista, että mulle ei tullut niinku mieleen, että mä olisin voinut sen oikeasti perata ja laittaa pannulle, kun se oli mulle niin järkyttävää se koko homma. Laitoin siitä kalasta kuvan sitten miehelle ja sitten hetken päästä, kun mä olin jo täällä, niin katsoin viesti, että no niin, pannuun vaan. Mä, no niinpä tietysti, niinhän mun nyt olisi tietysti pitänyt tehdä. Enpä nyt sitten tehnyt. No, ne on just niitä päätöksiä, mitä tekee, kun on ihan amatööri eikä vielä osaa mitään. Ja senpä takia mä haluan sitä harjoitella, että mä en olisi niin amatööri enää sitten jossain vaiheessa ja osaisin tehdä ihan fiksujakin ratkaisuja. Mulla on oikeasti siis ihan kova tavoite siinä, että mä pystyisin retkeilemään ja vaeltaan niin, että mä voisin ottaa ruokaa luonnosta, kuten kalaa. Mutta kaiken elävän hengiltä ottaminen on mulle niin tosi paha paikka, että mun täytyy päästä jostain lukosta ensin irti. Oikeastaan se, että me Suomen kansalaiset ottaa sitä ravintoa luonnosta ihan vaan niinku suoraan omalle lautaselle, ettei minkä myynnin kautta tienata, niin olisi niinku silloin, jos ajattelee, niin tärkeä asia huoltovarmuuden kannalta, että hädän tullen ja tarpeen tullen, niin kaikki tietäisi, että mitä näistä meidän metsistä ja järvistä voi syödä. Että se olisi jopa, voisi ajatella jonkun asteinen kansalaisvelvollisuus harjoitella edes jollain asteella näitä tämmöisiä erätaitoja ja tällaisia niin kuin luonnon varojen käyttöä omaan henkilökohtaiseen tarkoitukseensa. Eli kriisin hetkellä hengissä pysymiseen. Tuolla olikin noita marjastajia tuolla suolla. Olivat vissiin karpaloita keräilemässä. Joo. Mulla olisi kyllä vahva toive nähdä tai ainakin kuulla kurkia täällä tänä iltana ja yönä. En ihan ole kyllä varma, että onko kurjat lähteneet kaikki vai vieläkö täällä olisi sellaisia, jotka eivät vielä ole etelään lähteneet. Ja siksi toisekseen, miksi mä oon nyt täällä retkellä, niin on se, että mulla on pari viikkoa ollut tosi semmonen ihmeellinen köhä, ärsyttävä pieni yskä, mikä ei ole kuitenkaan niin kuin, että mä en ole ihan kunnolla ollut kipeä. Niin mä ajattelin, että tämmönen terveellinen ilma, puhdas ilma ja tällainen mäntyjen ja kuusien ja soiden ympäröimänä
oleminen niin voisi vaikka auttaakin siihen asiaan. Ja koska en ole päässyt myöskään urheilemaan pariin viikkoon, niin se rupeaa kyllä pikkusen henkistä hermoa kiristää. Niin onhan tää nyt kiva, että voi edes tälleen rauhaksi käppäillä ja nautiskella täällä ja hengittää tällaista parantavaa ilmaa sisäänsä. Onpa se ihana rauha. Kaikkia ääniä kuuluu. Tää suo pitää sellaista mulinaa. Ja jotain lintuja. Ihan kuin pyrähtelis lentoon jossain tuolla kaukana tai jotain. Yhtään kurkia ei ole kuulunut kyllä koko aikana. Ihmisiä on tuossa laavulla ollut koko ajan. Kello tulee nyt jo aika paljon. Aurinko on jo ihan tuolla alhaalla. Kello on just 7. Ei me kauaa. Se on tunnin päästä viimeistään on ihan pilkkopimeä. Mä oon katsellut sitä Alone Suomi-ohjelmaa tietenkin. Ja se on mun mielestä tosi psykologisesti mielenkiintoinen ohjelma, koska siinä ei kilpailla kenenkään muun kanssa kuin oman itsensä ja lähinnä sen oman päänuppinsa kanssa. Ja ihminen pystyy oikeastaan just niihin asioihin, mihin hän uskoo ja haluaa, että pystyy. Että kaikki, mitä me sanotaan itsellemme, niin toteutuu.
Ja sen tähden onkin tosi tärkeää, ettei puhuisi itselleen negatiivisia asioita, eikä uskottelisi itselleen olevansa huono jossakin, vaan nimenomaan haastaisi itteensä ajatteleen, että no miksi en pystyisi, miksi en voisi kokeilla. Ja mä oon tehnyt sitä ihan tosi tietoisesti. Lähinnä näiden retkeilyjuttujen myötä se asia on kasvanut mussa koko ajan isommaksi ja isommaksi. Ja nyt mä oon huomannut sellaisen, että heti kun mulla tulee jostain uudesta asiasta ensimmäisenä ajatus, että no ei ole mun juttu, en kyllä pystyisi tuommoiseen, niin välittömästi mun aivot heittää automaattisesti vastareaktion, eli miten niin et pysty? Totta kai pystyt. Eli mun ei tarvii enää tehdä sitä edes tietoisesti, vaan se oikeasti tapahtuu ihan itse. Siis ihan automaattisesti. Tää mun kalasteluopetteluni on oikeastaan nyt tämmönen lähin konkreettinen esimerkki justiinsa tästä. Kun mä oon niinku tosi pitkään sitä sanonut, että en pysty. Mä en ole koskaan pystynyt ja mä en vaan voi. Niin sit yhtäkkiä mun sisältä vaan tuli semmonen ääni, että tietenkin pystyt. Pitää vaan päättää ja tehdä joku siirto niin, että se onnistuu. Ja onnistuhan se. Alku on ihan lupaava. Että mä toivon, että kaikki, jotka nyt katsotte tätä videoa tässä kohtaa, niin lupaatte itsellenne, että ette puhu itsellenne rumasti, ettekä pahasti, vaan päinvastoin aina hyvin ja kannustavasti ja kehasette aina itseä vähän väliä, että hyvin tehty homma. Niin se vaan on. No niin, nyt mä oon täällä vihdoinkin yksin. Ja mun otsalamppu teki oharit. Siinä oli kotona vielä virtaa, mutta nyt kun mä laitoin sitä päälle, niin eipä se sit syttynytkään. No onneksi mulla on toi lyhty, että se nyt toistaiseksi vielä palaa. Mulla on vielä iltapuuro täällä. Jep, kello on ihan 7:05 ja nyt se pimeys sitten tuli. Nyt mä tarvitsin jonkun kepukan, millä mä säädän nuotioon. Yritän pitää nyt tossa sen verran, että mä saan tähän vähän lämpöä ja valoa. Joo. Äsken tuolta kuului jotain lintujen huuteluja, mutta ne ei kyllä kuulostanut kurjilta. Et mä en tiedä, voisiko tuolla olla jotain hanhia. Onko hanhia soilla? Ei mitään tietoa.
Mä aion tuossa laavussa nukkua nyt taas ja laitoin jo noin patjat ja makuupussit valmiiksi siihen. Että kömmin sitten sinne vaan kun alkaa siltä tuntumaan. Ja viime yö olikin vähän katkonainen, niin voisi ajatella, että ei tarvi hirveän kauan ootella, että alkaa väsyttää. Ja niin, tuossa aikaisemmin oli yksi mies, joka pilkkoi noita puita. Mä koitin tuossa sahailla, kun mä tulin ja ihan onnetonta touhua. Joku kauhea kostea vanha puu, minkä onnistui ottaa tuolta liiteristä. Ja vielä epätoivoisempaa oli hakata sitä pieniksi, että en saanut sitä kirvestä uppoon siihen kuin millin. Siis ihan täysin, niin kun ikinä on kyllä niin vaikeaa puuta tullut mun kohdalleni vielä, että mä en ihan oikeasti, en vaan saanut. Niin se mies, joka puhuu pohjalaisittain mänöä ja tuloa, mä jäyttin ne kyllä ihan yhdellä iskulla kaikki siinä. Että on se ihan hyvä, että välillä on muitakin retkeilijöitä. Joskus sitä apua vaan tarvii. Ei kaikkeen pysty itse. Mun piti harjoitella vähän vielä niitä erätaitoja lisää vielä tuluksilla. Mä voisin huomenna sitten koittaa aamulla. Jos löytyy intoa siihen, niin vähän raaputella. Se on jäänyt mulla nyt luvattoman huonolle se harjoittelu. Tuleen sytyttelytuluksilla meinaa. No. Huomenta. Kello on 7 ja heräilin tuossa johonkin linnun pyrähtelyääni. Ihana usva tuolla suolla näkyy. Mutta ihan hiljainen yö on ollut. Ei ole kuulunut yhtään mitään. Paitsi vielä niitä toisia lintuja, joista mä sit yhtäkkiä tajusinkin, että nehän on muuten varmaan joutsenia, koska joutsen kuulostaa semmoiselta isolta sorsalta. Ja niitä näkyy tuo pellolla aika paljon, kun mä ajelin tänne eilen. Ne on varmaan ollut joutsenia. Joo. Ei ole ollut edes kylmä. Oi. Oi, että ihanaa on olla täällä. Oi. Ja oli tosi ihana tähtitaivas. Mä vielä illalla makoilin tuossa penkillä ja kattelin tähtiä ja 4 satelliittia meni ihan muutaman minuutin sisään. Mutta ei tähdenlentoja kuitenkaan. Ja kudoin vähän villapaitaa. Mä otin kutimet mukaan. Istuin nuotion loimossa ja kudoin villapaitaa ja kattelin tähtiä. Aika ihanaa.
Tää on siis ihan tikuilla sytytetty. Nyt tämä tuli. Niin, tässä kohtaa tosiaan kun tuli tuossa yöllä mieleen, että en muistanutkaan eilen sanoa, niin haluan kiittää minun kanavani jäsentä. Kiitos. Eli jos tosiaan haluat, niin voit liittyä myös kanavan tukijäseneksi. Se on 2 euroa kuukaudessa. Ja siinä on semmoinen liity-nappula, mistä tulee sitten lisää tietoa, jos tuntuu siltä, että haluat vielä tukea tätä mun retkeilyä ja tätä kanavan toimintaa siis erityisesti. Eli mitään kaupallista hommeliahan mulla ei tässä ole, että ainoat sponsorit on te, jotka katsotte videoita ja laitatte niitä ihania kommentteja mulle, niin sellainen kanavan jäsenyysmahdollisuus on siellä kyllä myös olemassa. Mähän on siis tosiaan pienyrittäjä ollut 20 vuotta. Mä olin 23-vuotias, kun laitoin toiminimen pystyyn. Olin urheiluopiston käynyt ja ryhdyin tekemään sitten niitä liikuntahommia ja jumpan ohjauksia. Ihan muutamat sellaiset palkkatyöpätkät löytyy työhistoriasta, mutta yrittäjän muodossa on kyllä 20 vuotta suurin piirtein, 19 jos tarkkoja ollaan, tienannut leipää pöytään ja ensimmäistä kertaa koko aikana on nyt vaikeeta. Kaikille siis tietysti tai suurimmalle osalle ihmisistä varmasti yleisen tilanteen vuoksi. Ja mä luulen, että kaikissa pienissä kaikki tuntuu aina ensimmäisenä. Eli tämmöiset pienet yksinyrittäjät, vähän alasta riippuen tietysti, niin tuntee nahoissaan ja lompakoissaan kyllä nämä jutut. Ja kovin helposti en ole yleensä apuja pyytelemässä, mutta tosiaan tästä kanavasta on pikkuhiljaa muodostunut vähän puolivahingossa osa mun yritystoimintaa. Ja semmoinen pisara meressä osa vielä toistaiseksi. Mutta ei kai sitä yrittäjyyttä ihmisestä pois saa, vaikka voissa paistaisi. Että mä olen niin luonteeltani sellainen itse tekeväinen, itse ohjautuva, ratkaisukeskeinen ja tavallaan mulla helposti tulee aina ideoita. Mä keittelenkin nyt aamupalaksi pastaa yllättäen. Mä tein eilen niin ison annoksen puuroa, että niitä jäi niin vähän niitä hiutaleita, niin en mä viittinyt niin pientä annosta alkaa keitteleenkään, kun ei se mitään nälkää pidä kuitenkaan. Mulla oli tälle päivälle vielä tää pasta täällä varuiksi mukana, niin keittelen siitä puolet ja hulautan vielä noin loput sienet sinne sekaan, kun jäi eilen niistäkin vähän ylitteen. Ja tästä ihan hyvä aamupala tuuma. Kutiimet on mukana. Totta tosiaan. Kerääkin alkaa olla jo ihan lopussa. Tässä voisi vaikka ootellessa vähän kutoa villapaita. Hihat on jo valmiina. Mä aloitan aina hihoista. Nyt on tämä vartalo-osuus. Tulee ihan nättiä kuvioon. Itelleni teen
Näitähän ei vielä olekaan. Tällä on varmaan nyt semmonen tuplasti hyvinvointia edistävä vaikutus tällä kutomisella, kun mä teen tätä vielä täällä tällaisessa ympäristössä ja miljöössä. Muutenkin käsitöillä on semmoinen mieltä rauhoittava ja rentouttava vaikutus, ja sitten kun saa olla vielä tällä lailla täällä. Tässä ei mitkään maailman murheet kuule yltä nyt tällä hetkellä tähän mun kuplaani. Aika. Ei oo todellista. Oikeesti sai sen syttymään. Ai vitsi, ja noin äkkiä. Mä olin melko varma, että mä en kyllä varmaan nyt onnistuun taas. Ja nyt mä olin varautunut. Mulla oli kotoa oikein kuivia kaikkia sytykkeitä mukana. Mutta silti. Vitsi, miten ihana. Oi. Melkeinpä säikähdin, kun se lähti syttyä. Oi kauheeta. Mut vielä täytyy harjoitella. Oi, että ihanaa. Tuolta kaukaa suolta kuuluu koko ajan jotain pulinaa ja pulputusta. Ihan mahdoton tietää, mitä lintuja siellä on ja miten kaukana ne on. Mutta tää on ollut taas tosi ihana retki, viikonloppu. Ja mä oon nyt yllättänyt itteni pariinkin kertaan. Ensin laittamalla madon koukkuun ja saamalla kalan. Ja osasin ottaa se siitä pois, vaikka se nyt ei ihan priimasti mennyt vielä. No toki se oli elämäni ensimmäinen kertakin. Ja ihan ekaa kertaa vai toista kertaa saanut syttyä noilla tuluksilla tulet. Kerran on saanut mieheni kanssa oltiin retkellä. Että ei näiltä reissulta kyllä koskaan tyhjin käsin kotiin tarvitse lähteä.
aina on jotakin tullut uutta ja oi että. Ei ainakaan niinku tyhmempänä, ei ainakaan tarvi koskaan kotiin lähteä. Mä lähden käppäileen kohta taas samaa suoreittiä takaisin autolle ja kotia kohti. Ehkäpä mä näen tuolla suolla sitten noita lintuja. Kiitos kun oot ollut mukana taas täällä mun kanssa viikonloppua viettämässä Siikanevalla Jaarikanmaan laavulla. Minulle jotenkin niin tärkeä paikka tää koko alue täällä. Ja laita kanava tilaukseen, jos et vielä ole tilannut. Ja laita taas kaikkia ihania kommentteja, niitä on niin mukava lukea ja mä vastaan jokaiseen. Ihanaa syksyn jatkoa toivotan tässä kohtaa ja nähdään taas seuraavilla videoilla. Moikka!